Jarmo täällä ja modernin tämän HL-legendasarja jatkuu osalla numero 5. Ja tässä videossa vasta nyt on vuorossa venäläiset 2000-luvun NHL-legendat, joita mä luettelen 14 kappaletta ja puhun niistä sen 3 vartin verran, sanoisinko arviolta. Kun puhutaan tästä videosta, niin mä olisin varmaan pistänyt tämän videon tekosille jo vähän aikaisemmin. Eilen mä olisin tehnyt tossa alkuvuodesta tätä Neuvostoliiton maajoukkueen legendavideota, missä mä siis käytännössä siis venäläisiä, just näin, latelin sen 25 pelaajan verran peräti Neuvostoliiton ajoilta. Ja nyt on sitten vuorossa niiden pelaajien aika, jotka tekivät valtaosan urastaan ja pääosan legendaarisuudestaan etenkin sitten NHL:ssä ennemmin kuin Neuvostoliiton maajoukkuessa. Vaikka suurin osa näistä pelaajista ehti siellä Neuvostoliiton maajoukkuessa ainakin jonkun pelin pelata. Jotenka legendat 74-87 modernit NHL-legendasarjassa, kun 101 on siis total lopulta. 2 näistä legendoista on esitetty aiemmin legendavideo 3:ssa, sekä 1 näistä legendoista on ollut legendana sekä NHL 15 että 16. Kokonaisuuksien keskiarvo on 89,5, eli se on heikompi kuin Yhdysvaltain legendavideolla, mutta parempi kuin Ruotsin legendavideolla. Myös tässä kohtaa, kun nämä legendakortit ovat nyt sitten olemassa olevia myös sen Neuvostoliiton maajoukkueen pelaajien kanssa, niin voitte myöskin tämän jälkeen sitten vapaavalintaisesti myös verrata niitä näihin pelaajiin. Ja loppujen lopuksi huippukärkipelaajien välistä eroa ei loppujen lopuksi olekaan niin paljon loppujen lopuksi. Ja kun puhuttiin, että Ruotsilla olisi tietty pelaajatyyppi, Jenkeillä olisi tietty pelaajatyyppi, että ne oli vähän enemmän rososempia, niillä oli paljon enemmän voimahyökkääjiä ja näin ollen. Mutta tämän Venäjän suhteen niin tullaan taas siihen, että täällä on ne kaikista kovimmat taitopelaajat. Elikkä suurella osalla pelaajista statsit on painotettu hyökkäyspäähän. Luonnollisesti. Ja kuinka pahasti, niin se tulee näkemään, että videon aikana poikkeuksia tietysti on, mutta suurin osa rooleista, mitä nähdään, on pelirakentaja, tarkkalaukoja, tai sitten kiekollinen pakki tai hyökkävä pakki. Itse asiassa siinä on ne kaikki 4 roolia, mitä tästä videosta löytyy. Joten tiettyä yhtenäisyyttä myöskin näiden venäläispelaajien kanssa on, mutta siis 2000-luvulla pelanneita venäläisiä NHL-legendoja ainoa kriteeri siis käydään läpi samalla menetelmällä kuin USA-legendojen ja Ruotsi-legendavideoiden suhteen. Täysin samalla konseptilla. Pelaajat luonnollisesti täysin uusia, niitä 2 lukuun ottamatta, joista ensimmäisenä vuoroon. Mahdollisesti täydellisin pelaaja, jonka Venäjän jääkiekkoilu on ikinä tuottanut. Tosin Pavel Datsukin kanssa joudutaan tekemään uudelleen harkintaa sitten myöhemmin, kun jaksan siitä joskus hamassa tulevaisuudessa legendakortin tehdä, mutta toistaiseksi se on Sergei Fedorov 95 kokonaisuudella. Fedorov on 2-kertainen Selke Trophy-voittaja NHL:n parhaana puolustavana hyökkäjänä. Ja hyvin epätavallista siitä tekee se, että Fedorov on myöskin voittanut NHL:n Hart Trofin liigan arvokkaimpana pelaajana. Itse asiassa samalla kaudella, kun voitti Selke Trophy 1994. Kun näistä statseista katsotaan, niin totta kai noin luonnollisesti muuten isokokoisen sentterin statseja. Isokokoisen sentterin statseja, jotka voittaa Selke Trophyä, tekee paljon pisteitä. Mutta Fedorov oli myös se toinen aspekti pelissään, kun luistelu onkin yllättäen paras statsi 9-3. Fedorov saattoi olla yksi kauneimmista. No, tää nyt on tämmönen termi taas, mutta se millaiselta se näytti kentällä, millaiselta se luistelu näytti, se näytti niin vaivattomalta, mutta silti Fedorov oli niin salaman nopea. Kun tästä otetaan kortti pois, siellä on kiihtyvyys, ketteryys ja nopeus, kaikki. 95. Se on jo jotain, tosin tuolla on nyt on muuta noita statsia, laukuminen näyttää aika perukselta, samoin kiekokäsittely, joo. Kyllähän tuo näyttää aika solidilta kaiken kaikkiaan. Fyysisyydessäkin Fedorov 188-senttisenä, niin oli myöskin monia venäläisiä edellä sen suhteen. Kyllä se pystyi tekemään jotain sielläkin. 4,5 tähteä kaikki loput, 5 tähteä. Ja puolustuksessa se kaikista suurimmat jalokivet sieltä päältä 9,3 puolustustietoisuudella ja 8,5 aloituksilla siihen päälle. Fedorov on niin solid kuin vaan olla ja voi. Datsyk saattaa päästä, sanoisinko, samaan. Mutta jos otetaan niistä, jotka pääsivät jo aloittamaan NHL-uransa ennen 2000-lukua, niin Fedorov on niistä kyllä ehdoton ykkönen täydellisyydessään. 95 kokonaisuutta. Muuten kuin Datsyk, niin kun tulee mieleen venäläisiä pelaaja, niin ei varmaan tule kukaan pääsemään lähellekään, jos tehdään realistista tomensuja. Totta kai siellä on jotain Malkin, totta kai siellä on jotain Ovechkinin, Kovalchuk, näitä, mitä mä en ole vielä tehnyt. Mutta niiden realistiset statsit puolustustietoisuuksilla on niin matalia, että ne ei voi mitenkään edes päästä lähelle Fedorovin kokonaisuutta. Siksi Fedorov on heti ensimmäisenä pelaajana tässä videossa esiteltävä pelaaja. Kun heti toisen legendan kanssa kokonaisuutta pudotetaan yllättäen jopa rajusti alaspäin. 92 kokonaisuudella hyökkäävä puolustaja, jostain syystä hyvin aliarvioitu, Sergei Zubov. Joku täällä aliarvioimisella tarkoitan sitä, että NHL:ssä Zubov ei ollut aliarvioitu. Se oli monestikin
tyyli koko pelin kolmanneksi paras puolustaja esimerkiksi. Mutta NHL yleisesti All-Stars-valinnoissa ja Norris-valinnoissa yleensä aika lailla aliarvioi Zubovin. Ne käsitti sen jälleen hyökkäävänä pakkina, venäläisenä. Mutta tosiasiassa Zubov oli kuitenkin niin solid omaan päähän, että huhu. Tosin kädet on siellä paras ominaisuus, mutta silti taklaaminen 86, puolustus 90. Ja ne on solideja lukemia. Mä en oo huijannut tän Zubovin kanssa yhtään. 92 on täysin logit, realistic lukema Zuboville, koska se oli niin kova äijä. 91 puolustustietoisuus ja 88 voimakkuus, 84 taklaaminen. Kyllä ne on semmosia lukemia, mitkä on kiitettäviä venäläisille hyökkäävälle pakille. Itsessään venäläisessä pakessa, jos mitataan, niin Zubov on varmaankin paras kaikista, ellei oteta lukuun Yaroslav Fetisovia. Zubov pelasi ne monet vuodet siellä Dallasissa, pienimarkettisessa joukkueessa, kun tosin muut suhteet, vaikka on se Dallas ihan ok marketti, ja voitti ne Stanley Cupin 99, mutta kuitenkin. Niin siellä, totta kai, Hatcherin kanssa, luutipakistossa. Hatcher, Zubov, niin siinä oli kyllä aika hyvä pari. Mä en itse asiassa tiedä, että pelasko ne samassa pakkiparissa. Mun mielestä ei varmaan, koska kai nyt siinä pitäisi vähän tasoittaa taitoa, mutta Zubov oli se hyökkäävä pakki. Se oli se viivapelote, se oli se viivan hallitsija. Ylivoimalla, niin kuin myös sitten alivoimalla. Solid luistelu, vaan 89 ja 90. 91 lämärin voima, 84 rannalla 2 tarkkuus on pakille älytön. 93 syöttäminen, siinä vasta. Ja Zubov ansaitsee se 92 ihan täysin, ja näin ollen on toiseksi paras kokonaisuudeltaan näistä 2000-luvun NHL-legendoista, mitä mä tein tässä näin. Yksi syyhän siihen, miksi mä en näitä muita, Malkinin, Ovechkin, Datsyk, niitä ole tehnyt, koska niiden urat on vasta niinku ollut nyt viime aikoina, koska mulla on niitä statseja vaan NHL 2002-09, niin mä oon halunnut painottaa ne pelaajat sille aikavälille luonnollisesti. Niitä 2002-09, jos ne ei ollut huipulla sinä aikana, vaan vasta sen jälkeen, niin mä en todennäköisesti ole tehnyt niitä ollenkaan. Mut jos ne on ollut huipuilla vähän sitä ennen, niin silloin mä oon kuitenkin vähän tehnyt ne ja vähän antanut hyvitystä niistä statseista silloin. Kuten tilanne oli myös osaltansa samankaltainen tämän kolmannen pelaajan kanssa, jonka joukkue oli semmonen, jossa se ei ikinä ollut niissä NRS, mitä mulla on, mutta silti solid legenda kaiken kaikkiaan. 91, Pavel Bure. Bure on nähty siis legendana 15 ja 16, mutta nämä statsit on nyt päivitetyt, ja nämä statsit on nyt niin sanotusti niin tarkat kuin vaan olla ja voi. 94-93 luistelulaukominen aivan älyttömissä lukemissa. Siis noin on ihan niin kuin maailman historian eliittilukemia, noin luistelu ja laukominen, että se on 94 luistelu ja 93 laukominen. Muistakaa, Fedorov oli 93 luistelu, mutta kyllä se Bure pistää vaan pikkasen paremmaksi sieltä. Ja Buren kanssa ilmiö oli melkeinpä sama kuin Hullin kanssa, mutta loppujen lopuksi mä kikkailin tämän jutun silleen päivittämällä statseja, että siitä tuli legitistikin 91 kokonaisuus. Taklaaminen 82, puolustus 82, selkeät heikkoudet. Bure oli yksipuolinen pelaaja, oikeastaan kaksipuolinen laukaminen ja luistelu, mutta siinä oikeastaan se koko tarina. Kun tässä katsotaan yksityiskohtaisia statseja, hyökkäystietoisuuden ja syöttämisen ero, 6 pykälää, niin ne menee jo suurimpiin lukemiin, mitä jopa Neuvostoliiton maajoukkueen legendavideoista löytyy. Lämärin voima, rannanlaukaisen voima yhtä kovat, lämärin tarkkuus, rannanlaukaisen tarkkuus yhtä kovat. Ja nopeus, 97. Se saattaa olla kovin lukema ikinä. Totta kai 98 nopeuskin on mun kirjoissa mahdollinen, mutta mä en tiedä, pitäisikö sitä antaa oikeastaan kenellekään. Totta kai semmosia tyyppejä voi löytyä jääkiekon historiasta, 40-luvulta, 50-luvulta. Kyllä niitä tulee mieleen, kun niitä tarpeeksi kattelee. Kyllä sit varmaan joku löytyy, jolle voi antaa 98 nopeuden, mutta toistaiseksi 97 on se kärkitulos tässä vaiheessa. Se on mulla Bobby Hullilla, se on mulla Paul Caffeylla Kanadan legendavideosta. Mutta onpä se, jos se ainoa, mitä Burella oli, kiihtyvyys 97, ketteryys 94, ja sen lisäksi vielä ton kokoiseksi jätkäksi, niin omas yllättävän vahvan alavartalovoiman tasapainon kanssa. Ja sen lisäksi sen hyökkääjälle peliaika oli ihan älytön, ja näin oli 92 kunto jopa lohkee sieltä. Buren kanssa mun on vähän seliteltävä, koska jos te katsotte legendavideo 3, niin siellä on tullut vähän muutoksia tähän Bureen niin sanotusti. Esimerkiksi mä laskin harhauttamista 2 pykälällä 95-93. Miksi? Koska mä sain jälleen ne matemaattiset suhteutukset toimimaan. Ja yllättäen mä olin tehnyt siinä kohtaa virhearvion, kun mä mututuntumalta katsoin niitä statseja, että silloin se 95 harhauttaminen niin kuin näennäisesti parempana kuin kiekonhallinta. Mut vanhoissa NRissä kiekonhallinta tarkoitti itse asiassa enemminkin tasapainoa ja päinvastoin. Se oli jostain syystä tälleen näin. Eri tekijöillä eri NRissä on ollut vähän erilaiset määritykset siitä, että mikä on kiekonhallinta ja mikä on tasapaino. Onko se niinku luistelun tasapaino vai onko se niinku tasapainon horjuttamisen, vastustuksen, voimakkuus tai vastaavaa tämmöstä. Hyvin monimutkaista. Myös fyysisyydessä mä vähän laskin noita lukemia sieltä alaspäin. Ja kestävyys 65 totta kai Bure oli niin loukkaantumisherkkä. Puolustuksessa mä vähän nostin noita ominaisuuksia, koska loppujen lopuksi, vaikka te mietitte, että 83 puolustustietoisuus on ihan Burelle ihan älytöntä, ei sit pitäisi olla noin hyvät puolustustietoisuudet. Jos te otatte huomioon sen, että Ovechkinilla on 85 puolustustietoisuus, niin se, että jollain 91 kokonaisuus pelaajalla on 83 puolustustietoisuus, niin se on silti huonoin kaikista ikinä milloinkaan, elikkä.
siltä pohjalta, koska muut ominaisuudet on Burrella niin hyviä suhteessa puolustukseen ja fyysisyyteen, että huhhuh, ja niiltä osin sitten 91 kuitenkin lohkee sieltä, koska oli kaiken kaikkiaan yksi liigan parhaista, ellei paras oikea laita hyökkäyjäksi. Mutta luvun loppupuolella ainakin Jaagerin jälkeen tuli sitten kakkosena. Okei, sellainen vielä päälle, mutta okei, kolmas on siinä ihan hyvä lukema. Joten siinä oli ne vanhat legendat, ja vielä nähdään 191 ennen kuin pudotetaan 90, mitä itse asiassa aika monta 90 täällä, mutta sitä hänen 91 on se tämän videon maalivahti, ja se on Nikolai Habibulin. Habibulin voi muistaa vaikka Saukkosen selostuksesta myöskin, mutta sen lisäksi sillä, että se voitti Stanley Cupin Tampassa ykkösmaalivahtina 2004. Pelasi monta vuotta Arizonan paidassa kautta Winnipegin organisaatiossa, ja loppunuraa oli sitten Chicagossa, mistä varmaan monet vanhojen NHL:n pelaajat muistaa sen ainakin 06-09, jos PS2:lla oli. Mutta loppujen lopuksi Habibulin on yksi solideimmista maalivahdeista Venäjän jääkiekkoon historiassa. Totta kai siellä on jotain Nabokoveja, mistä mä olisin voinut tehdä Nabokovistakin. Ei siinä mitään, mutta tällä kertaa mä päädyin tekemään Habibulinista. Ja Habibulin sitä näyttää tommoselta. Se on yllättäen perostyylin torjujaksi laitettu tässä, ei siis sekatyyli. Koska nähtävästi korkein matala on selkeästi huonoimpia tossa. Vaikka se oli ihan hyvä kokoinen maalivahti niin kuin keskimääräisesti, vaikka on se nykypäivänä nyt sanoisin, että se on vähän tavallista lyhyempi. Mutta silti nopeus paras tätsi, 91. Habibulin oli tosi nopea torjuja. Se oli tosi liikkuva ylipäätänsäkään, ja sitä kohden niin sen ominaisuudet vastaa yhä enemmän ja enemmän sitä perhostyylin torjuntatyyliä. Ja näin mä läntäisin sille perhostyyliin sinne. NHL:ssä niin kuin itsessään Habibulin oli mun mielestä aina aliarvostettu, tosin NHL:ssä se oli vähän yliarvostettukin jopa. Mun mielestä, että NHL:ssä sille pistettäisiin niin kuin jotain 92 legendaksi, mutta NHL mielestä vesinaäänestyksessä sillä olisi sopiva 90 kokonaisuutta, joka mä otin keskitien ja pistin sille 91 kokonaisuuden. Mikä oli itse asiassa sama kuin Richterillä tuossa edellisessä legendavideossa. Mä en itse asiassa tarkkaan tiedä, että mistä tää NHL:n syrjiminen vesinäänestyksessä Habibulin suhteen johtuu. Ihan se johtuu vaan siitä, että se ei ole tarpeeksi hyvä. Tai sitten siitä, että sen torjuntatyyli jotenkin on ortodoksi niin sanotusti suhteessa perukseen, koska se oli vähän enemmän reaktiotorjuja suhteessa muihin. Ja kyllä se noista statseistakin näkee, että siellä on se nopeus parhaimpana ominaisuutena. Kun vielä katsotaan näitä statseja, niin sieltä löytyy reflekseistä huonoimmat tietysti korkeat, kulmalaukaukset parhaimpana 91. Ja sitten tossa voisi näyttää, että mä oon jotenkin tosi laiskasti tehnyt ton urheilullisuuden, mutta ei, siinä vaan sattuu jotenkin nyt silleen, että kaikki nuo näyttää 91 nyt tällä kertaa. Se vaan sattui silleen. En ole siis kikkaillut. Laskin nuo kaikki ihan kunnolla, niin kuin kaikki muutkin statsit, ja jostain syystä melkeinpä kaikki paitsi kestävyys näyttivät 88 siellä. Ja sitten vielä tuossa kiekohallinnassa, niin siellä on 91 torjunnasta palautuminen, 89 reboundit ja katkaiseminen oli hyvä. Itse asiassa Habibulin oli mainettaan parempi kiekollisessa pelissä, mutta se ei kovinkaan ollut aktiivinen hakemaan sitä kiekkoa sieltä maalin takaa, jotenka siksi vain 80 pelin avaaminen tuossa vaiheessa. 4 pelaajaa käyty, 1 maalivahti, 1 pakki ja 2 hyökkääjää, ja nyt lähdetään niihin 90, joita on peräti 4 kappaletta, ja ne on kaikki niin skillimmästä päästä sieltä näin. Koska jos Bure ja Fedorov oli taitavia, niin nyt tulee varmasti myöskin jatkoa sille, kun Alexander Mogilny on varmaankin myös niitä yksi taitavimmista pelaajista jääkiekkohistoriassa. 92 laukuminen ja 92 kädet on ihan älyttömiä lukemia, vaikka kokonaisuus on vain 90, koska se on taas niin yksipuolinen suhteessa taklaaminen ja puolustukseen. Yllättävää, oikea laituri, tarkka laukoja. Kun mä oon lukenut Jarkko Ruudun oma elämä kerran, niin siellä Mogilnista mainittiin vain muutama sana. Mutta ne sanat oli semmosia, että jätkä, jos se olisi halunnut, niin se olisi pystynyt tekemään kentällä ihan mitä se haluaa. Ja semmonen Mogilny oli. Se oli momentum pelaaja. Se teki huikeita asioita silloin, kun sitä vaan yksinkertaisesti huvitti. Se oli vaan niin taitava yksinkertaisesti. 94 harhaottaminen. 94 rannelaukauksen tarkkuus. 93 ketteryys. 92 nopeus. Ne on älyttömiä lukemia. Mutta silti, missä se homma hajoaa, 76 laukausten blokkaaminen, 76 aggressiivisuus. Peräti 3 pykälä ero tossakin vaiheessa aggressiivisuuden ja taklaamisen välillä. Toi tappelutato ei oo vitsi, se on laskettu. Ja muutenkin niin kestävyys 80, eli loukkaantumisiakin oli siellä taustalla totta kai. Mogilny oli yllättävän vaikea tehdä, koska mulla ei niitä parhaimpia kausia just varsinkin sieltä Buffalosta ollut, koska Mogilnyhan loikkasi Buffaloon. Oikeastaan ensimmäisenä niin kuin neuvostopelaajana virallisesti, siellä tosi oli yksi jo loikannut ennen sitä, mutta miksi kukaan ei puhu siitä sen takia, koska se ei ollut tähtipelaaja toisin kuin Mogilny. Esimerkiksi Buffalossa 92-93 kaudella Mogilny jakoi maalipörssin voiton Teemu Selänteen kanssa 76 maalilla. 76 maalia, myös Mogilny pystyi siihen. Eikä Mogilny ole sellainen, että kun sen mitä vuosi kaksi vanhempi muistaakseni, että siltä pohjalta. Silloin sitä nähtävästi huvitti. Voisit näin sanoa. Lopun osaa urasta ei niinkään paljon. Tosin Torontossa tuli vähän yllättäenkin paljon pisteitä siellä totta kai. Ja sitten totta kai New Jerseyssä Stanley Cup 2000. Mut muuten niin Mogilnista jäi semmonen hyvin ailahteleva kuva NHL-urasta. Oikeastaan kaikille. Ja senpä myötä siirrytään seuraavaan pelaajaan, joka
ei ainakaan vähemmän tehnyt sitä vaikutusta niin sanotusti. Aleksei Kovalev. Jotenkin musta tuntuu siltä, että tää kortti vaan näyttää niin älyttömän tyylikkäältä ja kovalta, niinku ylipäätään Kovalev, mutta kuitenkin jos niinku, siis tää kortti vaan näyttää niin älyttömän hyvältä, mä en tiedä mikä siinä on, mutta ehkä se on se noitten pelipaidan värien sopivuus ton logon kanssa tai jotain muuta, koska valitettavan vähällä näistä pelaajista mä oon saanut oikeesti sen joukkueen pelaajakuvan, missä se pelaaja pelasi silloin, kun mikä se logo on taustalla tähän korttiin, mutta nyt Kovalevin kanssa se homma on käynyt just näin. Ja pelaajakuva vielä parhaalta vuosilta. Tosi kuin tuossa takana olevassa diassa, siinä se on pelaajakuva vikalta NHL-kaudelta Floridasta, mutta kuitenkin, kun tässä kortissa näkyy, mikä Kovalev oli yksinkertaisesti. 91 luistelu, se on parempi kuin Mogilnilla. 90 laukominen, no se on 2 pykälää huonompi kuin Mogilnilla, tosin 76 maalisi nyt, ja kukaan oikeastaan pääse siihen oikeastaan. Mutta kädet 92, se on oikeasti, jos nyt mietitte, että miten vaan kädet 92, vain 92, Kovalevilla kädet, vaan 92, mitä? No se syöttäminen vaikuttaa siihen niin paljon, mutta sitten, taklaaminen 85, Kovalevilla oli vähän enemmän fraameja, se oli paljon vahvempi kuin esimerkiksi just Mogili tai Bure. Ja sitten taas sen puolustus 82, se on sama luokkaa Buren kanssa, se on vielä huonompi kuin Mogilnilla. Elikkä kun, joo, Kovalev niin saattaa olla yksi jälleen vielä skillimpi jätkä kuin mitä Mogilni oli, tai mitä Bure oli, joo. Esimerkiksi TSN-listauksessa top 10 taitavimpia pelaajia ikinä, niin Kovalev oli listauksessa 4. vain Lemieux'n, Orrin ja Gretzkin jälkeen. Ja tähän korttiin se skilli on mitoitettu harhauttamisen muodossa, joka on 96. Joo. Elikkä vaikka se ei kortissa näkynyt, niin kyllä se täältä näkyy, että se siis joo. Yli 100-kilonen jantteri pamautti vaan niinku siis kaikista ohi, joskus jopa käyttämällä ihan vaan raakaa voimaa, koska kyllä se siihen pystyi, mutta ei se joskus vaan halunnut, kuten näkyy taas 79 aggressiivisuus siellä vaan. Peräti 5 pykälän ero tällä kertaa taklaamistaitoon. Ja sitten luistelussakin taas, ei se nyt niin nopea ollut, jos katsottiin 91 luistelu, täh. No ei se kyllä nopeampi kuin Mogilni ollut, mutta silti ketteryys 94. Ja missä se taas se homma hajoaa, niin kurinalaisuus on keskimääräistä heikompi 75. Ja sitten taas puolustustietoisuus 83, mikä on itse asiassa samaa luokkaa kuin Burella, vain 3,5 tähden fyysisyys. Jotenkin näin, sainpas tämmöisen sitten jalkeille myös. Aika solidilta näyttää. On tuo harhauttaminen kyllä ihan järkyttävää. Mut sitten ehkä vähän enemmän taitoa sitten toisella osastolla, kun sitten taas siirrytään seuraavaan puolustajaan. Toiseen puolustajaan tässä videossa, ja se on jälleen hyökkäävä pakki. Elikkä mä jatkan vähän nyt samalla linjalla kuin Jenkki-videossa. Tässä videossa on 3 hyökkäävää pakkia ja 1 kiekollinen pakki, kun Jenkki-videossa oli 3 hyökkäävää pakkia ja 1 puolustava pakki. Kun kokonaisuudelle 90, Sergei Gonchar. Gonchar takoi varsinkin Washingtonissa silloin 2000-luvun alkupuolella pakin tontilta älyttömiä maalimääriä. Se jatkoi sitä myös Pittsburghissa sitten Crosby ja Malkinin kanssa, kun se voitti Stanley Cupin siellä. Mut muuten, mitä Goncharista jää, niin siinä jää semmonen, että kädet on paras ja laukuminen toiseksi paras tätsi. Ja sehän on pakille ihan älytöntä. Onko mä Goncharin kanssa huijannut puolustustietoisuudessa? Jostain syystä mun on pakko sanoa, että en ees paljon, jostain syystä vanhoissa NHL:issä, niin varsinkin niissä NHL 2002, 3 ja 4, niin sillä on yllättävän hyvät puolustustätsit. Tosin Mellon-versiossa numero 809 ei, mutta loppujen lopuksi se 2004 lukemat riitti siihen, että se saa jonkun 88 puolustustietoisuuden ja 89 mailla puolustuksen sieltä läpi. Ja muistakaa, että Gonchar siis on yhä tässä pelissä, vaikka se nyt ei enää pelassa ole lopettanut, mutta siitä tuli esimerkiksi flashback-korttikin huttiin, koska se nyt lähtökohtaisesti oli tässä pelissä, oli tuossa kokoonpanossa. Mutta hyökkäävälle pakille jälleen kerran niin taklaaminen heikoimpana siellä. Mutta luistelu ja puolustus on tasoisin nyt tällä kertaa. Ja luistelu vaan 87. Eli Gonchar ei nyt kuitenkaan ollut sieltä nopeimmasta päästä, vaikka olisi kuitenkin ihan solid luistelija. Mutta toi puolustusluistelujuttu, niin se näyttää ihan jotain puolustavan pakin tonteelta niin kuin jotain, että tää ketteryys on heikompi kuin vielä. Okei. Ja taas siinä on selinnys ja aggressiivisuus, 81 taklaaminen, eli hyökkäälle pakeille Gonchar. Ei ollut jälleenkään se fyysinen olemus siellä kentällä, mutta sen vahvuudet oli jossain muualla. Ja sen vahvuudet oli nimenomaan siellä ylivoimapelissä, 93 syöttäminen ja 87 rannanlaukaksi tarkkuus. Toi on ihan älytöntä. 88 laukuminen pakille ylipäätään on aika älytöntä, mutta se Gonchar maalimäärät pakin paikalta oli vaan, ne oli aika kovaa luokkaa. Ja sitten Gonchar muistetaan, ja toi pelaajakuvakin Pittsburghista, niin sekin on paljon parempi kuin mitä toi Montrealin pelaajakuva viimeiseltä kaudelta. Mutta se ei auta sitä, että nyt on käyty jo 7 pelaajaa 14 puoli välissä, kun jatketaan vielä yhdellä 90 kokonaisuus äijällä. Kun nyt poiketaan vähän trendistä ja otetaan vähän monipuolisempi sentteri sieltä esiin. Sentteri pelirakentaja. Ensimmäinen itse asiassa koko videossa niin 2-3.
Alexei Zamnov. Yllättävän moni ei varmaan ole edes kuullut tästä. Se on sääli, koska tässä vaiheessa pitää muistuttaa teitä siitä, että tämä herra sattui olemaan Teemu Selänteen keskushyökkäjä siinä ketjussa, missä se pelasi Winnipegissä ja teki sen tulokasennätyksen 76 maalia. Kyllä vain, kuinka moni edes tiesi sitä? Liian vähän ihmisiä voisin sanoa. Kun Zamnov oli erittäin hyvin just sinne keskushyökkäjien koulukuntaan perustyyppisenä tämmöisenä venäläisenä keskushyökkäjänä koulutettu pelaaja. 88 luistelulla alkoi mennä 91 kädet parhaavana selvästi. Pelirakentaja siis lähtökohtaisesti, niin kuin, kyllä vain, se sille Selänteelle syötteli siellä. Taklaaminen heikoin, mutta puolustus niinkin kova kuin 87. Elikkä se on ihan solid lukema oikeesti. Ja siellä löytyy joku 88 puolustustietoisuuskin, en oo huijannut tossa. Mä itse asiassa jopa vähän otin sitä pois, koska 08 huomasin, että sillä oli tosi vähän laukausten blokkaaminen. Jotenkin mä laskin 3 pykälällä laukausten blokkaamista siitä vielä, mikä mun alkuperäinen suunnitelma oli 85, antaa sille 88 puolustuksessa. Ei. 87 loput tuli sieltä. Muutenkin sentterille aloitukset 80, se on taas se solid lukema sieltä. Ei mitään ihmeellistä, mutta ihan perus sentteritaso kuitenkin. Ja sitten se, missä se vahvuudet oli selvästikin, niin syöttäminen 92, hyökkäystiedotus 92. Kyllä noilla lähti Selänteelle lapaan aika monta kertaa. Tosin sitten, kun Winnipeg uudelleen sijoittui, niin sanotusti Phoenixiin, niin Zamnovista jouduttiin luopumaan, niin kuin myös Selänteestä. Elikkä ne kauppas sekä Zamnovia Selänteen pois, Zamnovin Chicagoon, Selänteen Anaheimiin, ja ne jätti itsellensä vaan Keith Kachakin, koska se oli ainoa, kenellä niillä oli enää varaa. Mutta tälläkin huomaa, että yllättäen rannelaukauksen voima on kovempi kuin lämärin voima. Ja se on harvinaista jälleen kerran. Luistelussa nopeus, kiihtyvyys, ketteryys, kaikki 89. Elikkä myöskin jätkä osas luistella siihen päälle. Kunto 88 eli peliaika oli aika kovaa, koska se lähtökohtaisesti oli monta vuotta putkeen Chicagon ykkössentteri 90-luvulla. Ja Chicago 90-luvulla oli aika heikko lähtökohtaisesti. Mutta sitten taas Chicagossa niin eräs toinen oikea laita, sniperi, niin pääsi pelaamaan Zamnovin kanssa samassa ketjussa, ja tämä oli Tony Amonte, joka esitettiin Yhdysvaltain legendavideossa. Joten tämmöttiin Zamnovista tällä kertaa. Ja nyt vihdoin pudotetaan yhdellä kokonaisuudella alaspäin, ja tässä videossa on vaan yksi 89. Elikkä nopeasti taso vaihtuu eliitistä vaan semmoiseen perushyvään NHL-pelaajaan. Kun tässä välissä on vielä se yksi sentteri pelirakentaja, Alexei Yashin. Yashinilla on NHL:ssä hyvin ristiriitainen maine. Vaikeana pelaajana tulla toimeen, niinku kanssa. Kanssapelaajana toimeentulo. Ja sitten se, että monetkin jutut siinä, elikkä tyypillinen sentteri pelirakentaja venäläisessä kiekkoilussa. Kädet on paras lukema, mutta Yashin ei ollut mikään luisteluhirmu, se ei ollut kauhean nopea, sillä oli isot raamit. Mutta se ei siltikään yllättäen osannut puolustaa niin hyvin. Yashinissa oli niitä ristiriitaisuuksia. Esimerkiksi se, että se jätti kokonaisen kauden pelaamatta. Sen takia, koska se ei ollut ilmoittautunut ottavan harjoitusleirille tarpeeksi ajoissa syksyllä 99. Sen lisäksi se teki Islandersin kanssa ihan järkyttävän pitkän sopimuksen 2000-luvun puolivälissä. Mutta se ei käyttänyt siitä sopimuksesta kuin pari kautta. Ja Islanders osti sen ulos ja se pelasi sitten loppuun KHL:ssä, eli näin ollen. Mutta parhaimmillaan silti siellä Ottawassa Yashin oli kuitenkin yksi parhaista pelin tekevistä senttereistä, näin offensiivisesti ainakin sanottuna. Ja siitä se 89 kokonaisuus lohkee sieltä. Kun katsotaan noin raamit, 191 senttiä, 102 kiloa, siinä on kyllä ihan biisti. Mut sitten taas, tää näyttää vähän kummalliselta loppujen lopuksi suhteessa muihin. Kaikki muut käsis 91, paitsi harhauttaminen 90. Eli reaktiotaidot parempi kuin harhauttaminen pelirakentajalla venäläisellä, joo. Se on harvinaisuus. Ja toi laukuminen näyttää ihan joltain EA:n huonon legenda-tyypin tekemältä, eli sillä on lämärissä kaikki samat ja rannelaukauksessa kaikki samat ja rannelaukauks on parempi niinku siis täh. Mut näin sillä tuli taas laskettua. Ja nopeudessakin niin vaan 86 nopeus. Se on vaan 86, se on itse asiassa aika vähän loppujen lopuksi näille legendoille, jos miettii, että kokonaisuus on 89 tolla. Se on suunnilleen John Tavares taso. Voisi itse asiassa yllättävän tehokkaasti verrata tätä jätkää John Tavarekseen niinku offensiivisesti. Mutta oikeastaan se loppuu vaan siihen luisteluun, koska muuten Tavares on kaikin puolin parempi pelaaja. Tosin mä luulen, että Tavares ei ollut yhtä vahva kuin Yashin, koska täältä löytyy 90 voimakkuus ja 90 tasapaino. Mutta siellä missä taas se homma hajoaa, niin kuin edelliselläkin pelaajilla, on jostain syystä siellä puolustuspäässä 78 aggressiivisuus, 78 laukausta blokkaaminen ja sentterille yllättävän heikot aloitukset 77. Joten semmottiin Yashinista. Ja nyt on vuorossa kolmas puolustaja, ja se on jälleen offensiivinen pakki. Ja nyt täytyy sanoa, että jälleen on annettu sitä siimaa, niin kuin Hauslin kanssa tämän jätkän suhteen. Oleg Tvardovski. Tässä varustettu Losin pelaajakuvalla, eli silloin kun se pelasi Losissa ja Karolainassa, niin se oli kyllä huippuvuosinsa ohitse selvästi. Ei se oikeastaan mitään tehnyt siellä, paitsi se Karolainassa tietysti Stanley Cup, mutta se ei edes pelannut. Se oli terve, mutta se ei edes pelannut niissä playoffeissa paljon. Tvardovski oli kuitenkin Anaheimissa liigan kärki
pakki niin kuin maalin teossa, sun muussa pisteen teossa, YV-pelaamisessa. Se oli siellä just tälleen niin kuin yllättäen taas Selänteen kanssa siellä Anaheimin ykkösylivoimassa, Selänteen ja Karjan kanssa. Se oli se viivapelaaja siinä Anaheimin ylivoimassa 90-luvun lopulla, mistä Tverdovski teki aika kovia pistemääriä ja maalimääriä pakin tontilta. Ja siitä myöskin hyökkäyksellinen puolustaja, offensiivinen pakki 88 kokonaisuudella, jolla on pikkasen huijattua puolustusta taas vaihteeksella, koska Tverdovski oli aika usein ihan hukassa omassa päässä. Mutta silti 84 puolustuksen sijaan mä annan sille 85 puolustuksen ja samalla nostan sen kokonaisuuden 87-88, koska sitä vanhat änärit nähtävästi toivoivat. Mut silti semmoiselle jätkelle, joka ei ollut kauaa huipulla, 85 laukuminen ja 91 kädet ja 89 luistelu on aika kovaa tekoa offensiiviselle pakille NHL:ssä. Kun katsotaan statsia, niin täältä löytyy semmosia huippuominaisuuksia, mitä monelta pakilta ei edes löydy. Kuten peräti 93 harhauttaminen, peräti 88 reaktiotaidot, se on pakille kova. Samoin kiihtyvyys 92, ketteryys 91, ne on yli sen 90 haamurajan taas. Mutta jälleen aggressiivisuudessa, taklaamisessa ja laukaista blokkaamisessa, ei niinkään. Jos mä olisin saanut päättää, niin silloin olisi ollut tasan 85 puolustustietoisuus ja 87 mailapuolustus. Mutta se, että mä nostin niitä niin paljon, niin antoi mulle mahdollisuuden laskea sen laukausten blokkaamista, koska itse asiassa, joo, NHL-kasista kun löytyi laukausten blokkaaminen Tverdovskille, niin se oli kaikista vakiokokoonpanoa NHL-pelaajista huonoin, jotenkaan. Se etenysi sinne, ja se siitä. Mut kuitenkin, jos miettii vaikka Venäjän ylivoimaa, niin Zubov, Konchar, niin itse asiassa ne on niin hyvin hyökkäyviä pakkeja, niin kyllä mä ne valitsisin yli, jos pitäisi niinku valita ykkösylivoimaa viisikkoa Venäjälle. Tosin no ehkä Venäjällä on niin hyviä yksilöitä, että pelottaisi neljällä hyökkäjällä, että Zubov ainoana. Tai no ehkä Konchar mieluummin ylivoimalla, koska Zubov nyt kuitenkin on silleen, että Konchar mieluummin on se ultimaalinen venäläinen pakki ylivoimalla. Ehkäpä jopa enemmän kuin Fetisov, en tiedä sitten. Mut Tverdovski jää siihen, mikä se nyt on sitten tässä, 88. Jotenka seuraavan pelaajan kanssa ja näiden muidenkin loppujen, oikeastaan kolmen seuraavan pelaajan kanssa, niin tilanne oli vähän semmonen, että mutta Venäjän legendavideon kanssa niin päätti tätä lähteä tekemään ja mietti, että se raja on sitten 14, eli 9 hyökkäjä, 4 pakkia ja 1 maalivahti, kun me tästä lähtee tekemään. Niin loppujen lopuksi viimeisen pakin ja niiden kahden viimeisen hyökkäjän tekeminen oli loppujen lopuksi aika vaikeaa päättää, että ketkä ne on ja niiden tekeminen. Ja pitkien pohdintojen jälkeen mä päädyin lopulta tekemään nämä kolme jätkää, joista ensimmäisenä on Sergei Samsonov kokonaisuudella 88. Nämä vikat pelaajat oli siis tehty viimeisenä oikeastaan, koska siinä vaan tuli päätettyä se, että ketkä pelaajat mä teen yli muiden. Ja esimerkiksi mulla oli alun perin suunnitelmissa tehdä Viktor Kozlov, mutta loppujen lopuksi Samsonov oli paljon mielenkiintoisempi. Kozlov olisi ollut vaan ihan semmonen hullu jyrä. Mutta Samsonov on jotain ihan muuta. Koko ero on nimittäin niiden kahden jätkän välillä on mitä, se on 23 senttiä. Kun Samsonov on lähtökohtaisesti pienin pelaaja tässä joukkueessa, ja se on jopa yllättävää. 173 senttinen, jolla peräti 82 taklaaminen kuitenkin siellä. Se on yhtä hyvä kuin Burella. Mitäs ihmettä? Mut fakta on se, että Samsonov oli kokosekseen tosi vahva. Mutta siltikään niin se ei osannut puolustaa sitä loppujen lopuksi. Offensiivisesti statsit jälleen ihan älyttömiin. Vasen laita hyökkäjä, sniperi. 90 luistelu, 90 käden, 89 laukuminen. Ja sillä saadaan oikeastaan niin Samsonovin kohdalla, niin voisi miettiä, että oliko se nyt enemmän sniperi vai pelirakentaja, niin loppujen lopuksi sieltä tuli sitten semmoista viestiä vanhoista NRistä, että ennemmin sniperi. Korjaan nyt, kun en nähnyt tuota, että mä olin laittanut sinne 175 senttisen, koska lähtökohtaisesti oikeasti Samsonovin pituus on 174 senttiä, joten siinä kohtaa voi vaikka niin kuin miettiä, että pyristäänkö se 5'8 vai 5'9, eli käytin tilanteessa päätösvaltaa, mutta sitten kun katsotaan näitä statseja täältä, niin huomataan, että harhauttaminen 93, se on aika kova. Totta kai ton kokoisella pelaajalla on vaikea olla semmonen tosi hyvä reaktiotaidot omaava pelaaja, niin ne on sitten vaan 3 pykälä ero siihen ja 90 siitä niin. 89 syöttäminen, solid, joo. Ja sitten siellä on parhaimpana ominaisuuteen laukumisesta 90 pääsee ranalaukauksen tarkkuus. Mutta se missä Samson muistetaan, niin se oli semmonen niinku vesipokemon, hyrrää. Se vaan niinku pyöri ympäriinsä niinku ihan hullu, eikä kukaan sanonut siitä mitään otetta, koska 93 ketteryys. Koska se oli vaan niin elusive player, niinku pienet pelaajat pitääkin olla. Mut Samson pystyi sen takia niinku tehdä kovia tehoja myös NHL:ssä. Ainakin kahden kauden ajan, ennen kuin 2002-2003 kauden alla, vain 8 pelin jälkeen, tuli koko kauden päättänyt loukkaantuminen, ranne murtuma, jonka myötä Samsonov ei enää koskaan palannut entiselleen. Jos sitä olisi tullut, sit olisi varmaan tullut joku All-Stars vasenlaituri tai jotain, koska sen ura oli siinä kohtaa nosteessa, oli vielä nuori pelaaja silloin, mutta niin vaan kävi, että loukkaantumiset meni siksi siinäkin vaiheessa taas, ja siitäkin peräti 80 kestävyys loppujen lopuksi mä annoin Samsonoville tästä. Samsonov ei ottanut käytännössä yhtään jäähyä, 95 kurinalaisuus sieltä. Puolustuksessa 83 puolustustietoisuus on sama kuin Burella ja Kovalevilla esimerkiksi, jotenka end of story. Ja sitten taas fyysisyydessä 76, aggressiivisuus vaan, 78 taklaaminen. Noin yllättävän kovia lukemia ton kokoiselle pelaajalle. Taklaaminen parempi kuin Burella. Samsonov oli kokoisekseen
kuten mä nyt sanoin, niin paljon vahvempi kuin mitä siitä voisi olettaa. Mä oletin heti, että sieltä pistetään joku 79 taklaaminen ja joku 83 puolustus, mutta loppujen lopuksi 82 taklaaminen peräti. Se on kyllä aika kovaa lukemaa tässä vaiheessa. Joten Samson on vaikka lopetti uransa aika aikaisessa vaiheessa muutaman Karolainen voitetun kauden jälkeen, sitten vielä Floridaan uran viimeiset vuodet siitä niin, ja vaikka se oli siinä niin, loppujen lopuksi tämmönen pelaaja sieltä kaikkien noitten vuosien alta paljastui tässä tilanteessa. Ja siirrytään viimeiseen puolustajan tässä videossa, joka on 8-kokonaisuudella Aleksei Shitnik. Vaikka tässä on Shitnik kiekollisena pakkina, niin vanhoissa NRS:ssä oli merkitty hyökkääväksi pakiksi, mutta sitten toisaalta sen kädet ja laukomisominaisuudet, niin ehkä nyt on enemmänkin sitä luokkaa, että kiekollinen pakki tässä kohtaa, kun luistelu on yllättäen paras ominaisuus, peräti 89 luistelu Shitnikillä. Se on pakille kova, varsinkin kun kokonaisuus on vaan 89. Totta kai oli Verdorskillakin 89 luistelu. Mutta täällä on heikommat kädet, heikommat laukuminen, mutta toisaalta taklaaminen on jostain syystä kovempi kuin puolustus. Vaikka Shitnik ei ollut kauhean isokokoinen pelaaja, itse asiassa se oli loppujen lopuksi aika pienikokoinenkin pelaaja puolustajaksi, niin se osasi jyrätä porukkaa. Kovin epätyypilliseen venäläiseen tapaan, voisi sanoa. Ja näin puolustus laskee jopa huonommaksi kuin taklaaminen, mikä on kyllä, sanoisin, että venäläiselle niin hyvin epätyypillistä. En tiedä, kuka tuohon pystyy. Joku Vladimir Malahov, ehkäpä. Ja sitten tietysti nykypäivänä tietysti joku Nikita Zadorov ehkäpä, mutta en kyllä tuu muuten kyllä oikein mitään mieleen. Siis puhun nyt niistä, jotka on oikeasti luonut jotain uraa sisään NHL. Sehän Zadorov nyt tos sitä vielä tehnyt edes, mutta on siellä näitä muita, jotka ei NHL ole päässyt, eli näitä Jyriä. Kuten Pedan. Kun puhutaan nyt näitä Shitnikin ominaisuuksista, niin sillä oli yllättävän hyvät reaktiotaidot ja harhauttamiset loppujen lopuksi suhteessa siihen, että miten hyvä pelisilmä sillä oli. Elikkä kiekollisesti Shitnik oli yllättävän vahva. Tätä ette tiennyt, mutta veto ei sen sijaan ollut sieltä tarkimmista päästä ja sillä 79 lämärin tarkkuudella ei sitten loppujen lopuksi paljon maaleja tehtykään. Mitä ehkä noilla kiekollisilla taidoilla lähtökohtaisesti olisi pitänyt, ja siitä tulee just se kiekollisen pakin ominaisuus. Veto ei ollut kovinkaan tarkka, eikä se ollut edes kauhean kovakaan, ei edes 90 lämärin voimaa sieltä. Mutta tuo luistelu on sitten toinen tarina, vaikka kiihtyvyys on 89, niin 90 nopeus ja ketteryys on älyttömiä lukemia. Ja noin löytyi vanhoista NRS:stä, eli hyvin epätyypillisen tapaan samaan aikaan Shitnik oli puolustajana hyvä luistelija, että hyvä taklaaja. Tosin kiekottomassa pelissä itsessään se oli vähän holtiton taklaaja. Ja myöskin omassa päässä 87 puolustus ja 88 maalapuolustus niinkin heikosti, johtuen siitä, että 70 kurinalaisuus se otti aika paljon jäähyjä. Mutta muuten statsit kyllä näyttää yleismaallisesti hyvin solidia kahden suunnan puolustajaa. Ette kyllä varmaan tästä Shitnikistä paljon tiennyt lähtökohtaisesti. Ootte varmaan kuullut, mutta ette tiennyt yhtään, että millainen tää oli pelaajana. Ja tää varmaan yllätti monet. Kun vuorossa kaksi viimeistä pelaajaa, ja nyt pudotetaan kokonaisuutta ja niihin lukemiin, mitä ei edes Yhdysvaltojen legendavideossa käytetty ollenkaan. 86 kokonaisuudella vasenlaita pelirakentaja, Yaroslav Slava Kozlov. Okei, 86, joku venäläinen, offensiiviset taidot siellä, 87 laukominen, luistelu, kädet 88, tyypillisesti taklaaminen selkeästi heikoin, puolustus heikko. No, mitäs ihmeellistä tässä Kozlovissa on nyt sitten? Se, että mä valitettavasti tein tän NRin statsien mukaan, missä Kozlovia ei paljon arvostettu. Jätkä pistää yli 70 pistettä parhailla NHL-kausillaan. Näyttää olevan tosi vahva offensiivinen pelaaja, mutta kunnioitusta ei saadu ei NHL:ltä eikä NRin tekijöiltä. Slava Kozlov on varmaankin yksi NHL:n historian aliarvostetuimpia pelaajia. Jätkä joutui pelaamaan Atlantassa, kun toi on pelaajakuva Atlantassa. Siellä se joutui pelaamaan niin Marian Hossan kuin Ilja Kovaltsukin varjossa. Kun sitten, kun se pelasi suurimman osan urastaan Detroitista, mikä on logotaustalla, niin siellä se pelasi Fedorovin, Eisermanin ja muidenkin niin kuin ihan omien maalastensa pelaajien kanssa. Jopa ikämies Slava Fetisovin takanakin jopa maineessaan. Vaikka Fetisov nyt ei paljon niin kuin loppujen lopuksi Detroitille varsinkaan hyökkäyspäässä tehnyt silloin, kun se pelasi siellä. Jos mä olisin saanut Kozlovin tehdä, niin sitten olisi ihan helposti pystynyt raapimaan 87 kokonaisuuskin legendana. Niin kuin käsiin pistää yhden pykälän enemmän, koska se syöttötilastot on ihan älyttömiä suhteessa tohon, että kun nyt katsotaan, niin siellä on vaan 89 syöttäminen. Mä olisin pistänyt 90 tai 91 syöttämisen sille, niin sillä oli niin kovat ne syöttöstätsit siellä. Muutenkin kädet, niin voisin kyllä pistää harhauttamisenkin vähän lisää, kiekohallintaa vähän lisää. Voisin pistää laukaustarkkuuksiin yhden pykälät lisää, mutta nämä on tehty siis NRin pohjalta ja tämä olen siis sen vanki, että mitä ne numerot siellä NRissä näyttää, koska mä teen ne sen pohjalta. Mutta joskus mä oon niiden kanssa eri mieltä. Joskus. Ja Kozlov on yksi niistä hetkistä. Tosin vaan 84 tasapaino, 84 voimakkuus. Ne on aika heikkoja lukemia, mutta loppujen lopuksi kunto, eli Atlantassa, niin Kozlov pelasi 20 minuuttia per peli. Ja siitä hyvästä 87 kunto sieltä, mikä on harvinaista hyökkääjälle. Sitten kurinalaisuus 84, no se on ihan ok.
Ei siinä mitään ihmeellistä. Puolustus ihan ok. Taklaaminen sitten taas, eli Kozlov ei myöskään ollut kauhean hyvä fyysisessä pelissä. Että se oli fyysisesti aika heikko. 7-8 aggressiivisuus taklaaminen siellä, mutta ei se mitään, koska muuten kyllä osasi jätkä tehdä hyökkäyspäässä aika kovaa tulosta. Olisi voinut pistää tuon hyökkäystietoisuudenkin vielä paljon kovemmaksi siitä, koska sillä oli maine siitä, että se pystyi aika hyvin niin kuin Brett Hullimaisestikin jopa karistaa aina sen miehen, joka sillä oli kimpussa just oikealla hetkellä maalintekoa varten tai oikea aikaista syöttöä varten. Samalla oli Kozlov, toivottavasti nyt tiedätte enemmän tästä kehästä, jotka kaikki tiesi, että se oli siellä, mutta ei tiennyt yhtään sitten millainen tämä oli pelaajana. Ja näin viimeinen pelaaja on, ja mä pistin tätä oikeastaan sen suhteen, että tää on niin mielenkiintoinen itsessään pelaajana, vaikka ei lähtökohtaisesti ole kokonaisuudeltaan ominaisuuksiltaan niin hyvä, mutta silti, kyllähän tänne pitää mättää joku veljespari pitkästä aikaa. Onks niitä edes nähty näissä videoissa tähän mennessä? Nimittäin, kokonaisuudelle 85, viimeinen pelaaja, Pavel Buren pikkuveli, Valeri. Valeri Burella on lähtökohtaisesti tämän videon heikoin taklaaminen, heikoin puolustus. Mutta mitäs se nyt loppujen lopuksi haittaa, koska skillitaso oli yhä siellä olemassa. 90 luistelu, 89 kädet, 87 laukominen. Tosin se ei ollut niin vahva maalintekijä lähellekään kuin mitä Pavel, mutta silti kädet 89, siinä on vaan yhden pykälän ero Pavel Bureen. Elikkä Valeri oli ennemminkin paljon tehokkaammin semmoinen pelintekijätyyppi, koska se veto ei ollut niin vahva, niin vaarallinen. Oikeastaan ihan vaan johtuen siitä, että se ei ollut niin vahva yksinkertaisesti pelaajana. Sekin on mun mielestä vähän sääli, että kyllähän Valeri Bure pisti kovia pisteitä, varsinkin silloin Calgaryssä, yli 70, joskus sillä kaudella, milloin tehtiin jo vähän maaleja enää, niin voisi miettiä, että no 85 ei sille vaan voi yksinkertaisesti pistää enempää sinne, kun ei ole paineensietokyky kuin 80, ura loppu lyhyen nopeasti, 84 kestävyys, eli jotain loukkaantumisella oli ainakin tekemistä siinä, 65 tappelutaito, no tosin monella tässä videossa ollut 65 tappelutaito, mutta kuitenkin, kuvastaa jotain. 72 taklaaminen kuvastaa jotain. 82 voimakkuus tasapaino. 72 laukausta blokkaus. Mut silti, myöskin veljensä tapaan, oli loistava luistelija. 93 ketteryys, 93 kiihtyvyys. Ei se ollut niin nopea kuitenkaan. Oli se nyt aika nopea loppujen lopuksi. Ja sitten vielä käsissä, 93 harrattamiset. Ne on itse asiassa sama kuin Pavelilla. Eli voisi sanoa, että niinku tietyltä näkökulmalta Valeri Bure oli jopa vähän skillimpi kuin Pavel, mutta loppujen lopuksi ne näkökulmat loppuu lyhyen. Voisi teknisemmin sanoa, että Valeri oli vähän neidimpi kuin Pavel, no en nyt sentään, mutta no ehkä voisi niin sanoa, mutta tässä tilanteessa niin se voi huomaa esimerkiksi kurinalaisuudesta. Ehkä se on hyvä asia, ehkä ei, mutta Valeri otti vähän vähemmän jäähyä kuin Pavel. Luistelu 5 tähteä, samoin pelisilmäkiekonkäsittely, mutta silloin jotain 3 tähteä sitten myös. Kuten huomatta, niin mitat on aika lailla samoja, mitä Pavelilla, mutta kiloja vähemmän, taaskin kuvastaa jotain. Olisiko se siinä? Olisiko se jälleen siinä? Edellinen nauhoitus Jenkkilegenda-videon suhteen oli tasan 59 minuuttia raakaversio. Tää nauhoitus pistää 57 minuuttia tauluun just nyt. Elikkä siitäkin huomaa, että olen nyt tätä vähän editoinut siis. Jotenka sitten vielä, kun on vielä yksi legendavideo jäljellä, niin voitte vaan arvailla, että mikäs kansalaisuus sieltä sitten viimeisessä legendavideossa monerit NHL-legendasarjassa tulee, kun nyt on käyty siis Suomi, Kanada, Ruotsi, Yhdysvallat, Venäjä. Ja mikä on viimeinen? Mikä on se kuudes? Ai. Olisi siellä vielä jotain katteltavaa kylläkin, mutta saas nähdä. Paljastan sitten vasta, kun se video tulee julki. Olisiko siinä 2-3 viikon päästä. Mutta tää täältä erää, ja toivottavasti opitte taas jotain näistä huikeista pelaajista, joita turhan moni omasta mielestäni muistaa vallan mainiosti heidän ominaisuuksista, että millaisia ne oli pelaajana, koska se on se näis ydinjuttu. Opettaa teille ensinnäkin, että millaisia erilaiset pelaajat on ollut lätkähistoriassa, ja sitten myöskin se, että näyttää vähän, että miten hienoa olisi, jos näitä pelaajia olisi varsinkin vaikka NHL 17 hutissa esimerkiksi käytettävänä. Ja tässä on näkökulma siihen, että mitä mä tekisin ne. Ja nää kun ei oo mitään mututuntumapohjalta tehty, vaan nää on laskettuja, approksimoituja täsmällisesti. Kaikki nää legendat vanhoista NHL:istä. Ja tätä ei vaan yksinkertaisesti löydy mistään muualta YouTubesta, ja siitä mä oon ylpeä. Jotkut voi tehdä legendaspekulointivideoita, jotkut voi tehdä vaikka jotain statseja, läntätä vaan johonkin, mutta ne ei ikinä mene näin yksityiskohtiin. Toki se on ymmärrettävää. Mulla on selkeä etulyöntiasema kaikkiin muihin nähden sen suhteen, että mulla on ne statsit varastossa. Mulla on ne matemaattisesti määriteltävissä. Jokaisen näiden pelaajien tekemiseen menee noin 2 tuntia. Ja se näkyy näissä, ja mä haluan, että se näkyy. Ja se näkyy myös näissä selostuksissa. Mä istun tunnin paikoillani puhumassa näistä pelaajista. Ja mitä siitä tulee? Siitä tulee loistava informatiivinen paketti. Jotenka tää saarna mielessä painuen odottamaan siis modernin NHL-legendasarjan 6. ja viimeistä osaa. Näkemiin tältä erää. Ja se oli siinä.